maanantaa aamu, mutta taidettiin selvitä säikähyksi. Siinä oli heti maanantaa aamu, normi maanantaa aamu ainekset tarjolla. Keren nippua tehdä, niin öljy valuu vaan, niin kuin näkyy tuossa, niin selvisi säikähyksille, kun kaivoo lootasta 27 millin avaimen ja pyöräytti mutterin kiinni ja meno jatkuu. Kuusi 57 on kello ja aika kirkasta alkaa olla. On se vaan mukava. Mietti, että pari kuukautta taaksepäin, niin tämmönen valoisuus oli puolen päivän hujakoilla. On eri mukava. Siinäpä ne loimottaa uudet kylkivalot nytten. Tuli kyllä omaan mieleen, että ei hääkäse peiliin eikä mitään. Että ei juuri edes huomaa, että ne on tuossa. Vähän mieltä piristää tommonen pikku tuuninkin homma. Kuivaa on ollut tämä aamu, 3:00 heräsin. 25 oli pakkasta ja tuossa kävi korkeatti vaarojen päällä, niin 14 kävi. Ja parissa kohtaa 7-18 asteessa. Kyllä vetän tuolla, kun sitä kuormaa tein. 22. Mutta tähän alkaa näitä viimeisiä kireitä pitelemään, että maaliskuu alkaa hämöttämään, niin ne alkaa olla melkeinpä toivon listalla sitten kunnon pakkaset maaliskuun lopulle. Säilyy polanteen. Alkaa olla niinkö talve ja kylläpä ne oikeastaan koko vuoden parhaat kelit on aina keväällä, kun se tietää, että aurinkoiset kelit on jo kesää tulleen, niin se on just se kesää oottaminen on se paras aika kyllä. Kun sen tietää, että se tulee. Sitten tää on se heinä elosyys. Elokuun lopullahan se alkaa taas sitten pikkusen niinkö siipi menemään runkoa vasten, että reilu kuukausi niin alkaa olla taas pakkasen puolella. Se on taas sitten se masentavi aika koko vuodesta. Oh, mutta sinne on onneksi pitkä aika, puoli vuotta. Pikkutukkihan minä otin sieltä, mistä nujuusin sillä kuusitukkikuormalla ennen kääntöpaikalla, niin nyt otin. Ajoin niin kuin vastapäivään sen ympyrän ja sieltä nurkasta lastasin kaksi nippua pikkutukkia ja sitten kiersin kahdella nipulla ympäri. Ja lastasin sieltä toiselta lajalta sitten toisen erään puita yhden nipun, niin se meni kyllä nätisti. Ei sitä vielä kuormalla olisi kääntynyt siitä, se oli niin tiukkaan käännätti siinä, että se oli hilikulla, että se lyö tyhjää kahdella nipulla, kun sain nokaan niin tielle päin takaisin. Mutta sillä on ne vähän ennen putko vähän miettii ja pähkäilleen. Tyhjää sitä alkaa värkkäämään. Siitä kun täyden kuorman laitat, niin se menee äkkiä menee 1,5 tuntia hukkaa siinä, kun alat hieromaan ja
värkkäämään ja eikä se tuossa niin tuommoisessa niin hiekan laitto auta, kyllä se kettingit laatatuttaa, jos se meinaa tuota täyden ympyrää ajaa tuota kettiä koko kuormalla. Niin, se ei ole kuin parin minuutin homma siirtää sinne toiselle pinolle. Saapi suoriltaan lähteä sitten. Ja pyöräkone oli vielä käynyt vissiin, josko se lauantaa, ainakaan se on käynyt siellä lauraamassa. Niin. Sehän oli pöytä silleen se tie. Tähän tulee onnikka. Niin ja sitten kovettunut se pinta ja lähtenyt siitä, kun tää näillä perjantaa, kun se oli. Perjantaahan se oli, joo, minä kävin tuota siinä. Viimeksi niin sehän meni vanteenlaitoja myös. Mehtakonneet oli jotain ajaneet ulos sieltä, niin koko tie oli mäskätty, vaan se oli nyt pyöräkonneella käynyt puskemassa kaikki pois siitä, niin se oli kovettunut ja tyhjänä ajoi niin juuri rattaan jälki jää siihen tiehen. Taas sarjassa me unohtuneet lataukset, niin tai ei se olisi tarvinnut edes ladata, ja olisin perjantaina älynyt silloin, kun havukuitukormaa sillä suolla lastasin, niin sen jälkeen sammuttaa tuon kotona hoksi sitten illalla perjantaina, että ihan näkyy tuo vastaanotin olevan päällä, että oli virrat vähän. Eipä muistanut laittaa laturin vaikka kädessä piistä. Ja nyt alkaa olla tuot vihreä palakki. Juu, vaan katsotaan vaan mitä ne päivät opi tullessaan. Joo. No joo, nyt on tuota pikkutukkikeikka kipaattui. Lähtee tuota jängeltä hakkee vähän tukkia. Mitä? Jaa. Aika mennä tuossa risteyksessä on vähän tukkia jäljellä, niin minä tulen meidän toiseen auton kirjoitin, että otan ne tukit siitä, niin ei tarvi niin pitkään minua odottaa sitten tuolla, ottaa niin kuormu sisälle päin jo tullessa ne matkaa siitä. Ei tarvi minua odottaa sitten tuolla välikääntöpaikalla niin pitkään, niin se vastasi sitten nyt, että hän oli just kirjoittamassa ihan samaa mulle, että hän ottaa ne tukit, vaan minä kerkesin ennemmin kirjoittaa. Ne tuli just tuonne sahan pihalle. Se on semmonen varttitunnin jälkeen minua on. Jaa, se oli pyöräkoneen mies mennyt. On komia, se on pakkanen. 21 astetta on tuo. Ei se mikään maata kaatava oo, mutta pikkusen liian kylmä siinä mielessä puu ei, jotta sitä joutuu veivaamaan sitten lämpimäksi tuota vinssiä.
eilen oli kyllä magia keli ajia kelekalla. Pohjausta ei kyllä ole minkään vertaa, vaan nyt on lunta sen verran, että kesti jo ihan metässäkin, niin kaasua painaa ihan. Ja että rajoitinta vasten paukutti. Ei isommin kolahtanut tuota telaa maahan. Ei siinä paljon tarvi enempää, mitä sitä on edellisen kerran kun on käynyt ajamassa. Onko sitä tullut? On sitä varmaan kuin 15-20 senttiä tullut se edellisen kerran. Siitähän on perkele jo melkein kuukausi aikaa, kun viimeksi käynyt kokeilemassa, on 3 viikkoa. Sen verran tullut lisää, vai eihän se tarvitse tulla paljon lisää, niin sehän alkanut astinlauvat kantamaan sitten tuolla kaivattaa. Niin se sen verran kannattelee kelekkaa, että se ei ihan pohjia maata myöten mene. 3 kertaa minä jään melko makkeasti kiinni. Muutama semmonen kanava oli, on ajanut siitä ennenkin yli viime talvena, näin monta kertaa ajo yli, että se ei mene niinku umpeen ollenkaan, niinku tasalleen tuota tuiskuta sitä ojaa. Se menee kun kaasulla on polokassu, vai eihän se nyt samalla lailla viime talvena oli hyvästi kantavuutta lumessa, niin se ihan kaasulla meni sillä, että se sinne juuri puolitellaan meni niinku ojan penkalle. Eihän se nyt, minä menin ja rämäytin kaasua siinä ja vähän vetäisin keulaa ilmaan päin. Että se on varmaan paskamman, että eihän se kun se kaivatti vai suoraan tälleen vastapenkkaa sinne, niin siinä se alkoi savota. Tai siinä ollut savota, kun minä sain sehän kun pyöräytin ympäri, niin sain sinne ojan pohjalle sen kelekan, vaan sieltä pois pääseminen ehtiäsi niin loiva kohta, että mistä se nousee ylös, vaan ei, kyllä se piti ajaa sinne toiseen päähän sitä kanavaa, niin se siellä oli juuri, että se nousi. Tuli 90 kuluma näin, niin minä siitä saa sitten sillä nätisti vähän niin kuin seinää myöten tuota kiivetä sinne. Se on huonokuntoiselle ihmiselle, niin siinä on tarpeeksi touhua. 3 kertaa minä sieltä yritin tulla ylös tuota. Ei se noussu. Tässä tulee viestiä tänne. Ei saa ajaa koivuja tuolta yhdestä menneen isännälle kuulemaan. Tulee viesti. Ja siinä mielessä se on tuo. Tämä on tasoittunut hyvästi tämä. Niin, siinä mielessä hyvä tuo WhatsApp-ryhmä. Se kun tulee joku ilmoitus josta työjoholta, niin Se on heti kaikkien saatavilla siinä nähdään. No kulkeehän tietenkin sähköpostin lähi sen vaatta, mutta eipä niitä tuu tässä, kun meillä ei muuten mikään ei kule tuota sähköpostin kautta, että meillä ei tarvi niinku sähköpostia käyttää ollenkaan tässä ajohommassa. Tuo kuitenkin tuo WhatsApp, kun siihen jokainen kirjoittaa aina nämä metässäkään nyt sun muut, niin se on aina saatavilla, niin se tulee se tieto heti perille kaikille. Ja myös niille, jotka on kotona, että sehän se jonnekin sähköpostiin laitetaan ja muistaako sitä toisen vuoron mies sanoa, että sähköpostia on tullut, että lue sieltä niin hyvä systeemi tuommoinen. Ja niin kuin varmaan monella muullakin on tuo, mutta niille joilla ei vielä ole ja isompi porukka ajaa samaa ajaa, niin ehdottomasti kannattaa olla tuo WhatsApp kyllä käytössä. Täällä on 19.
Täällä on joku käynyt umpisella ajamassa vähän. Siinähän niitä on kuituja, mitä otin viimeksi. Ei oo metästäjä, vaan joko se saa metästettyä tuon. Melkoisesti on siellä möhkyrää on tullut. Tässä on kyllä perkele soppi vierestä ohi. No jaa, no, se meni vissiin kahville, se purkumies sille. Saattaa olla, että kerkeen tehdäkin kuorman. Ja kun se ottaa tuosta risteyksestä vielä, niin puut, niin tuota sillä menee aikaa siinä. Joo, nyt loppu työvalojen vilikutteleminen nosturissa, että tuota. Laitan tosiaan kaksi uutta lamppua siihen tuon kääntöpäivän taakse. Minä niin kahta se vilikutteli vielä, mutta minä en tiedä vilikuttiko se nyt tuossa panko alla se lamppu. Kun minä hallissa, ne oli 2 tuntia mulla päällä työvalot. Minä tuota johtoja, pengoja ja muuta, niin vai ei sitä löytynyt sitä. Että se on johosta johtunut ne vilikuttelut, niin minä sitten kokkelin sen lampulla, niin siinä videossa näkyy. Sehän ruveli pelittelemään. Mä se vissiin on tuo, niin minä sitten katsoin, että siinä mahtaa olla pari lidiä pimmänä tuossa panko alla, mikä on tuo työvalo. Niin. Se siitä johtuu. Vilikuttelu ja väläkyttely. Semmon. Minäpä alan tuota toimimaan tässä niin kerkkiä. Minäpä on tuohon vallin päälle kameran, niin tää on semmonen pikakuorman tekoutus.
Thank you.
Thank you.
Thank you.